vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten. Hola, meikäläisen nimi on Jun Alok ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä videon aiheena on milloin alkaa yökävelylenkit. Joo. Ne alkaa 3.6. eli aika pian. Mä pistin nyt ajoitukseksi, striimiajoitukseksi. No, mitä nää yökävely on? No, mä teen aina perjantaisin yökävelyretkeä, joka kestää syyskuuhun saakka. Eli mun pitää kävellä keskustasta keskustaan ja takaisin yöllä. Koska mä vuosi sitten suunnittelin tämmöistä juttua. Eli perjantaina on ensimmäinen yökävelyretki. Vaikka toukokuussa menikin yhden kävelyretkin, mutta ei se mitään. Mutta nyt alkaa yökävelyretki, runti, live. Eka yökävelyretki on 23.6.2022 kello 23.57 alkaa live. Joo. Näin on. Eli perjantaina alkaa ensimmäinen yökävelyretki live. Sen nimi on kesäyökävelyretki live tai joku tommonen, että joo. Et näin pois päin. Joo. Tässä oli tällainen pieni info teille kaikille, et joo, eli perjantaina, tulevana perjantaina lähdetään tekemään yökävelyjuttuja. Joo. Kello. Eka yökävelyretki on 23.57. Joo. Siihen aikaan mennään. Joo. Ai että. Mun haaveeni toteutuu. Tai suunnitelma toteutuu. Joo, mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä summaro. Ilakanava. Hei!